Liimaus on hyvin yksinkertainen käsite, joka tarkoittaa kahden asian liittämistä toisiinsa. Tämä tapahtuma voi olla pieni, kuten kärpäsen lennon päättyminen hämähäkin tahmean verkkoon, tai sitten vähän monimutkaisempi asennusliimaus autokoritehtaalla. Mutta ennen kuin mennään näihin synteettisiin ja nykyaikaisiin liimoihin, siirrytään hetkeksi ajassa tuhansia vuosia taaksepäin. Varhaisimmat ihmisten käyttämät liimat olivat luonnosta löytyviä tahmeita yhdisteitä, joita käytettiin keihäiden sekä nuolien valmistamisen lisäksi luolamaalausten tekemiseen. Euroopasta on myös löydetty tuhansia vuosia vanhoja ruukkuja ja saviastioita, joita oli yritetty korjata liiman kaltaisilla aineilla. Silloiset liimat valmistettiinkin pihkasta, hunajasta, kaloista tai kasveista. 1700-luvun Hollannissa perustettiin ensimmäinen kaupallinen liimatehdas, jossa valmistettiin liimaa eläinten nahkoja ja ruhoja keittämällä. Vasta 1930 kemian ja muoviteollisuuden jatkuva kehitys Euroopassa johti synteettisten liimojen syntymiseen ja toinen maailmansota siivittikin liimateollisuuden sitten lopulliseen kukoistukseensa. Liimaa käytettiin aseteollisuudessa paljon, mutta erityislaatuiseen asemaan se nousi Vietnamin sodassa 1964, kun Yhdysvaltojen armeija käytti Dr. Harry Cooverin keksimää superliimaa vuotavien ampumahaavojen väliaikaiseen tyrehdyttämiseen. Synteettisiä eli kemiallisesti valmistettuja liimoja käytetään nykyään kaikkialla huonekaluista lentokoneisiin. Synteettiset liimat voidaankin jakaa kahteen pääryhmään, reaktiivisiin ja ei-reaktiivisiin. Reaktiivisia liimoja ovat epoksit, uretaanit ja niin sanotut kaksikomponenttisuperliimat sekä uusimmat tulokkaat, hybridit. Nämä liimat kovettuvat kemiallisen reaktion seurauksena joko sekoittuessaan keskenään tai altistuessaan lämmölle tai ilman kosteudelle. Ei-reaktiiviset liimat ovat taas liuotinpohjaisia tai vesiohenteisia, jotka kovettuvat ajan kanssa liuottimen tai veden haihduttua. Käytettävissämme on valtava määrä liimoja, joista jokainen on valmistettu vain tiettyä tai tiettyjä materiaaleja varten. Tämän takia juuri oikean liiman löytäminen onkin lopputuloksen kannalta tärkeää, ja näiden toimintaperiaatekin olisi hyvä meistä jokaisen tiedostaa. Koheesio on se, kun samaa ainetta oleva asia, eli tässä tapauksessa liima, omaa tietynlaisen sidoksen, jolla se pysyy kasassa. Tämä synteettinen sidos perustuu liiman molekyylien väliseen sähkövaraukseen, ja mikäli liimaan kohdistuu koheesion rikkova voima, tapahtuukin silloin liiman repeytyminen. Adheesio taas tarkoittaa liiman tarttumista ulkopuoliseen asiaan. Liimoille aina luodaan haluttu viskositeetti ja koostumus, joka saa sen sitten tarttumaan pintoihin nanopartikkelitasolla. Tämä tarkoittaakin sitä, että liimat eivät juuri koskaan ole kemiallisesti tarttuneita ulkopuoliseen kohteeseen, vaan pysyvät kiinni miljardien ja miljardien pienten sähköisesti varautuneiden hiukkasten ansiosta. Eli, jos liimojen teho perustuu jääkaappimagneetin tapaan sähköisesti varautuneisiin hiukkasiin, niin ei varmasti tarvitse erikseen sanoa, että liimattavien pintojen huolellinen putsaaminen liasta, vanhoista liimoista ja öljystä voisi olla paikallaan. Joskus puhdistus voi vaatia jopa hiontaa. 90 ihmisestä ei tunne eikä tiedä liimojen toimintaperiaatetta, ja siksi niitä käytetään lähes poikkeuksetta väärin. Oikein ja asianmukaisesti tehty liimaus on vahva ja kestääkin lähes mitä vaan. Vai kestääkö sittenkään? Suomalainen yritys nimeltä WTF, eli World Toughest Fix, päätti laittaa yhden hybridi rakennusliimoistaan todelliseen hardcore-luokan haasteeseen
ja pyysi tähän pommijätkien apua. Pommijätkien, eli tunnetusti maailman surkeimpien liimaajien tehtävänä, olisi liimata 2 vahvaa teräslevyä yhteen ja liiman kuivuttua repiä ne jälleen erilleen. Tästähän tuleekin jännittävää, joten ei muuta kuin onnea jätkät matkaan. Hei! Kesti ainakin ton Yes! Yes. Hei, ei me niin paskoa liimaajia olla. Hetkinen, Paukku Jussi. Siis, mitä tarkoitatte paskoilla liimaajilla? No siis me haluttiin valmistautua tuohon liimaukseen aika hyvin. Mietitty sille etukäteen hommat, mutta sitten niin sieltä tuli semmonen muuttuja nimeltä sateenkaari. Makee sateenkaari. Kato, ja oikeesti, tsekkaa toi. Ohoho. Sitten lähti Henkan kanssa kuvaamaan länkkäriä siinä sateenkaaren päässä. Ja sitten se liimaus vähän niinku unohtui siinä. Ja no ei mitään. Ja liimapinta kerkesi vähän kuivaa sitten. Ja no me jultattiin kumminkin se levy siihen paikalleen ja sitten alettiin jännittää, että mitenköhän se liima, kun se oli pikkasen sit pinnassa jo kuivannut, että miten se sitten juntaantuu se vastakappale siihen meidän liimattuun levyyn. Ja no sitten ajateltiin varmistaa sitä ja painaa vähän länkkärikauhalla sitten levyjä toisiaan vasten. Ja no sehän meni ihan hyvin muutaman painalluksen, kunnes sitten Henkka päätti jostain syystä tehdä siihen viimeisen painalluksen, mihin tuli sitten sellainen pieni vetoliike kanssa. Lähti liukuun! Sehän lähti sitten se levy siitä liikkeelle ja no sehän ei ollut sitten enää millilleen suorassa ne levyt toisensa nähden, mutta viimeinen painallus oli enemmän semmonen veto tonne päin. Se meni helvetti hyvin sitten. Meidän liimauksessa meni kaikki niin päin helvettiä kuin voi mennä. Et jos se edelleen näiden kömmärysten jälkeen pitää silloin meidän testipäivänä, niin se on ihme. Nyt lähtee. Yes. Tilanne korjattu. To beg just to get in line. They tell me I look good. Terve Terve! Moro moro! Kiva nähdä. Hei Romuralli Kyltsi. Terve. Uskotko, että näissä autoissa riittäisi paino ja voima repimään noi pinnat erikseen tosta irti? Kyllä. Molemmat on V6 ja voimaa on. – 2011 voitin romurallissa Suomen mestaruuden. 10 vuotta ajoin romuralliin. 2000 vuonna aloitin ja 1 SM-pronssia, mutta se mestaruus tuli ja se on niinku se tärkein. Kovasti tuo romurallikyltsi tuossa uhkas, että meidän liimaus pettää nyt näillä romuralliautoilla. Ja nämä mustat paholaiset, nämä on kumminkin 1000 kiloa kumpikin. Molemmissa autoissa oli painoa noin 1000 kiloa, mikä tarkoittaa, että ne pystyisivät vetämään märällä hiekkapohjaisella alustalla liimalevyjä erilleen noin 800 kilon voimalla. Ja vaikka autoja on 2, niin ei se kuitenkaan tarkoita, että veto kohdistuisi levyihin kaksinkertaisena, vaan pelkästään 2 verroin jännittävämpänä.
Oli niinku meininki. Täällä on savu, ilma täynnä ja on niinku semmonen rallitapahtuma henki tässä. Tämä kesän tuoksu on täällä. Kyllä. Mut hei, toi ensimmäinen veto oli success. Nyt sit seuraavaksi. Mitä tehdään? Eli auto ottaa vähän löysää, lähtee kiihyttää ja tapahtuu semmonen kunnon rykäsy. Saadaan niinku useita tonneja tohon vetovastukseen. Perkeles, eihän se lähtenyt irti. Voimaa on, mutta ei vaan liimassa on enemmän. Mut kohta lähtee, että nyt repästää seuraavaksi. Iskutaktiikalla voimaa syntyy valtavasti enemmän kuin tasaisella vetämisellä. Jo pelkästään muutaman metrin matkalla tapahtuva kiihdytys kohdistaa levyihin useiden tuhansien kilojen iskuvoiman. Ei oo totta! En tiedä mitä ne nuoriso taas hajotti ton mun auton. Ensimmäinen haaste saatiin onnistuneesti suoritettua. Ja seuraavaksi matka jatkui pommipuistoon, jossa tehtävä olisi jälleen pykälän verran haastavampi. Ja mä luulen, että nostaa varmaan tää kivi ihan tästä varsista. Joo. Heitä tulee vaan ketju ympärillä ja liina tän ympärillä ja sitten sakkelit ja tää pikkuketju sinne väliin. Meillä olisi täällä pommipuistossa tämmönen noin 3000 kiloa painava kuutionmallinen kivi. Ja mietittiin toiseksi haasteeksi semmoista, että toi VTF:n liimalevy olisikin tämmönen ketjujen välissä oleva välikappale. Eli nostetaan noita levyjä hyväksi käyttäen tää kivi ilmaan. Nyt on niinku kivi roikkuu täynnä paljon, lähti luistamaan jo. Lähtee kivi nousee ja kivi on ilmassa. Yes! Kivi on ilmassa, se kestää. Et tiedä paljon mä jännitti. Mä olin ihan paskaa tuolla poikoissa. Mä yksin puhuin siellä, että kestä. Mut tiedätkö mitä? No. Tässä oli, mua ei jännittänyt tuo liiman pettäminen, vaan se, pettääkö meidän ketjut. Niin. Mä ajattelin, että vitsi jos ne lähtee tuolta, niin sit mennään lentelee kettingin paljon. Mutta ei, kaikki kesti. Nyt on kivet nähty. Mitäs sitten? Paperi ja sakset jäljellä. Pum! Tää on T55 M-vaunu. Tää painaa 36 tonnia ja tää on Puolan armeijan vanha tää yksilö, mutta näitähän on samoja myös Suomen armeijan käyttäjä. Seuraavaksi ideana olisi kokeilla näitä teräslevyjä repiä erilleen toisistaan näillä panssarivaunuilla, ja nämä sopii erittäin hyvin, koska nämä on näin isoja ja painavia, niin nämä jaksaa vetää ihan sairaan kovalla voimalla. Minä just lähtee vielä 5 astetta käyn. No mutta kuka se sieltä saapuu? Pommihekka oli ollut edellisenä iltana juhlimassa railakkaita pikkujouluja. Ja nyt sitten maksellaan niitä laulujen lunnaita. Täällä se on nimittäin aivan umpijäätyneenä ollut pihalla ainakin 3 viikkoa. Ja voit kuvitella kuinka jäässä tää pulikka on. Ja kumminkin terässähän on aika kylmä. Mitä veikkaat, käykö silleen, että pakkanen heikentää liimaa?
Mä en usko, että vaikuttaa. Ei täällä niin kylmää. Niin. Ja mä oon testaillut vähän nestetypellä kaikkia asioita, niin yllättäen melkein kaikesta tulee vahvempaa, mitä kylmempi on. Se on jännä. Oho. Vähän nousee kuitenkin. No niin, nyt alla kuolee. Nyt vaan kippaa sinne. Tuossa tuli palatti toista irti. No, se olikin siinä. Vau. Oon mä vähän huolissa, että kuinka käy. Että näähän repii aika kovaa. Ja varsinkin jos sillä vähän niinku rykii, niin tulee ihan järjetön voima. Mä veikkaan, että kettingit hajoaa ainakin ehkä. Mut sitten siinä on kyllä aika iso pinta-ala, mitä on liimattu. Et sitä vaikeana mieltä, että liimalla kun sitä pinta-alaa tulee, niin se on ihan sairaan lujaa kiinni. No niin, saakeli. Tulee ketjua. No. Aika hyvä. Noin. Haaste oli tällä kertaa todellinen. 2 panssarivaunua tulisi repimään levyjä irti toisistaan nyt aivan erilaisilla voimilla kuin aikaisemmissa haasteissa oli nähty. Eli Anna näyttää merkkiä tuolta noin perus huomio liikkeelle ja sit se ei. Nyt tää näyttää, että ei muuta kuin kameroita ja vetämään. Alkaa vähän jännittää tässä kohtaa. Ruvettiin puhumaan kaikista, mitä tapahtuu, kun ketjut katkee, missä kaikkea tulee raudankappaleet päähän. T-55M panssarivaunu painaa 36 000 kiloa ja 2 S1 panssarihaupitsi 15 000 kiloa. Telojen ansiosta pitosuhde maanpintaan on 100%, joten liimalevyihin saadaankin näin kohdistettua älyttömät 15 000 kilon voimat. Nyt peukut pystyy, että levyt kestävät tämän haasteen miesten arveluttavasta liimauksesta huolimatta. Hei, Noniin. tätä vetelee. Hei, panssarivaunu. Melkoinen testi. Jännittää pirusta. Kyllä. Alright! Hanna! Sitten. Ja no. Ei saakeli. Nyt lähtee. Ai ai. Siellä tulee toinen vaunu perässä. Tuli nahkonen vaan perässä. Vitsi, mitä siis. Siellä on 15 tonnia tuli VTF mukana. Joo, tos toi vaan. 15 000 kiloa. Panssarihaupitsi tulee perässä rakennusliimalla. On meidän melkoista tavara. Ihan sika hyvä. Ihan pulkkana perässä. Oitaan vähän taaksepäin vaunuja. Ja sitten ainakin semmonen metrin tyhjä. Joo. Sen jälkeen niin, Nykästä. nyt vaan kaasua ja antaa ketjujen kiristyä ja se on niinku sitten siinä. Panssarivaunu määrättiin nyt ottamaan vauhtia ja iskemään levyihin ennennäkemättömällä 100 000 kilon voimalla. Hajoamaan tulee väkisinkin jotain, ja vaihtoehtoina oli vain ketjut tai liima. No niin, nyt vaunu on siirtynyt taaksepäin. Seuraavaksi lähdetään siirtää se rykäsemällä eteenpäin. Alright, ja sitten mennään! Nyt lähti irti. Läksi ne saakeli! Joo, Läks mut se irti? Kovaa ne kesti. Oli. Mennään katsomaan, Mennään katsomaan. mikä oli siinä lopputulos. Mikä Jep. siinä tavallaan oli se juttu. Elikkä. No siis, meidän liimaus ainakin on mennyt vähän pieleen tässä hommassa. Elikkä tässä on tavallaan niin kuin näin iso pinta-ala, missä liima ei edes kuivattanut vielä. Jep. Katsotaan vastakappaletta, niin se on lähtenyt sieltä niinku metallista irti. Ja mehän ei putsattu tai karhennettu millään lailla sitä niinku näitä levyjä. Tämähän on niinku tehtaat käytännössä pyyhkästy vaan öljyt pois. Siinäkin mielessä niinku hyvin kestänyt kyllä. On. Mielipiteeni miesten liimaustaidoista ei kyllä tämän jälkeen ainakaan ole muuttumassa.
Keskellä voidaankin havaita kohta, mikä ei ollut päässyt lainkaan kuivumaan, ja myös liimaushetkellä pinnastaan kuorettunut liima ei ollut tarttunut päälle laskettuun pintalevyyn riittävästi. Levy oli ollut siis alusta asti kiinni vain 1/3 koko liimatusta pinta-alastaan. Mutta kun takaisin liimaukseen. Hyvä puoli tässä on se, että tästä voidaan nyt oppia kaikki jotain ja tehdä liimaus ensi kerralla paljon paremmin. Nyt meillä on tää VTF-liimatuubi, mikä oli tyhjä. Ja nyt me ollaan täytetty tää, totta kai. Ja nyt, koska tämähän muodoltaan näyttää aika paljon semmoiselta keppiraketilta, niin nyt meillä on niinku raketti. Ja siitä puuttuu enää keppi. Se on aika jepa. Oh. Noniin! Oi, kato! Nyt kippa pitää teille tulee! Iso kiitos, kun katsoit tämänkertaisen Pommijätkien jakson. Muista tilata kanava ja nähdään taas ensi kerralla.